ei muuta kuin oikein hyvää iltaa, arvo YouTube-kansa. Taikka aamua, taikka päivää. Ihan miten vaan. Milloin satut tätä kattoa? Siinä kuulkaa, se on meikäläisen ensimmäinen brisketti, joka lähtee tänne Kamado-showhun kohta. Vähän savustelee. Ja tää on tuolta Atrian lihakaupasta. Tuommoinen 4 kilo pötikkä suklaahiehon premium briskettiä. Mehän lähdetään kato heti kotimaisella laatutuotteella liikenteeseen ja testataan sitten myöhemmin niitä muita. En nyt muista mitä niitä on nimeltä, mutta kyllä niitä kaiken näköisiä merkkejä tuolta maailmalta on. Mutta nyt on tarkoituksena siis avata tää ja sitten poistaa näitä kovia rasvakohtia täältä ja täältäkin jotain rasvoja ja sitten suolataan se kauttaalta ja pistetään noin vuorokaudeksi tonne jääkaappiin. Ja näitä varmaan kaiken maailman tyylejä on niin paljon kuin tekijöitäkin, mutta mä nyt teen jollain tyylillä. Teikä siinä. Lähdetään avaa pakettia ja trimmailee vähän noita kovia rasvoja. Ja nehän otetaan talteen tämmöiseen foliokippoon ja laitetaan sinne Kamadoon sitten kans mukaan savustuu ja sulaa ja käytetään se sulanut rasva sitten. Niin sanotusti vähän niin kuin imeytetään se takaisin tähän klönttiin. Mut nyt hommi. Hanska käteen, niin ei tarvitse pestä käsiä sitten jälkeen. Siitä ensimmäinen. Ja siitä toinen. Otetaan vielä talouspaperikin tuohon, kun sitä tarvii kuitenkin vähän kuivata. Se on siinä. Ja sit hommi. Tietysti tänähän voi muuten avata sillä, että noi nesteet ei valu kaikki pitkin poikin. Lautikko on fiksu jätkä. Sitten noita kovia rasvoja pitäisi tosta saada vähän pois, niin ei kai siitä, kun lähdetään hommi. Lähtiköhän tosta jo liikaa? Ei kai. Nytten aika hyvä. Mitä tuumaatte? Tai se on ihan sama, mitä tuumaatte, kun ette pääse tähän lopputulokseen juuri vaan vaikuttaa. Seuraavaan pääsette kyllä, kun muistatte kommentoida. Nyt mä luulen, että tää on aika bueno, etten sanois jopa täydellinen. Tossa on kyllä kauhea plötkö vielä. Mutta siksi mä kuitenkin sitten imeytetään takaisin tähän. Otinkohan mä tosta vähän liikaa pois. Saattaa hyvinkin olla, mutta se on nyt siinä. Sitten tehdään tosta foliosta niin sanotusti suolausastia. Pötkele sinne. Tästä toisesta kädestä hanska pois. Suolaa molemmin puoli. Mä en mittaile, mä vedän tämmöisellä mututuntumalla. Ja kai näissä suolisakin jotain eroa, mitä kannattaa käyttää, mutta nyt mennään ihan tämmöisellä perus jodioitu merisuola. Huomenna sitten heitetään toi rubit pintaa ja pistetään Kamado niin sanotusti laulamaan. Oho, siihen vähän meni. Ei tästä varmaan niinku liian suolasta ainakaan pysty tekemään, tai jotenkin voisin sillä lailla ajatella. Sitten pistetään nyytti kiinni ja nyytti jääkaappiin ja eihän tää edes riitä tää leikkuulauden päälle. Sitä on helpompi sitten siirrellä. Mutta tää tosiaan jääkaappiin nyt vuorokaudeksi. Kello on nyt 7 illalla. Eli ei vuorokaudeksi vaan semmoinen 16 tuntia. No ei ku. Semmoinen 17-18 tuntia. Huomenna 12 aikaa päivällä mä lyön tätä savuun. Se saa luvan riittää suolautumiseen. Mut juu, me nähdään huomenna. Sommaro! Ja ei muuta kuin tervetuloa kakkospäivään. Tänään on savustuspäivä. Kello on aika paljon, mulla pikkasen venähti tää. Mulla oli tuossa päivällä sen verran ohjelma, että kello on nyt jo 3. Katsotaan, onko toi
yöllä sitten valmis, että joudunko mä heräämään sen verran, että mä saan käärästyä sen putsespaperin. Mutta kamarat on sytytetty, mä heitin sinne vähän hikkoripuun savustuspaloja ja sitten tämmöisellä viskillä maustettuja jotain savustuslastuja kourallisen sinne kans. Ja sehän on siinä kätevä tuossa kamaratsoussa, toi automatiikka huolehtii tosta lämmönsäädöstä, eli mä laitoin sinne nyt alkuun tosi miedon lämmö, 107 astetta, että saatais mahdollisimman hyvä savunmaku siihen lihaan heti kättelyssä, että antaa mennä sillä sinne 70 sisälämpöihin ja sitten nostetaan pikkasen lämpöä, kun kääritään se putsespaperi ja sitten se saa olla siellä niin kauan, kunnes se on siellä 95 ja tikulla joka puolta, kun koittaa, niin se uppoo kuulemma, kun sulaa voihin, niin sitten tulee hyvä. Mutta nyt aletaan maustaa meidän lihaa ja mä oon niinkin hyvin valmistautunut, että mulla on tämmönen erittäin vajaa pussillinen poppamiehen SPG:tä, jonka mä ajattelin tähän käyttää. Ja sitten mulla on ihan myllystä joudun lisään siihen pippuria vähän pintaan, kun ei ole nyt irtopippuria, kun on ollut vähän kiirusta. Mutta kyllä niistä hyvää tulee, ruvetaan hommiin. Niin ja tosiaan sen verran piti vielä sanoa, että mähän pystyn täältä puhelinsovelluksesta seuraamaan tuota Kamadotson lämpenemistä. Eli siellä on nyt 44. Eli just kun mä sen sytytin, niin ei ole vielä keren liikaa syttyä. Ja sit kun se alkulämpötila on niin alhainen, niin se ei sytytäkään sitä mitenkään kauhean vauhdilla. Että se puhaltaa aika mieluusti, että se ei mene liian kuumaksi. Sopii tämmöiselle amatöörille. Mutta juu, nyt lihan kimppu. Siitä taas hanskat käteen ja toiseen käteen. Sitten siirretään liha tuohon pellille. Ajattelin, että se on siinä vähän mukavampi, ei sotke joka paikka. Täällä on vähän tämmöistä lihasnestettä tullut. Ja täällä on taustalla vähän sotkua, kun syötiin tässä päivällä tätä Atrian Premium Entrecote pihvit ja vähän uusia pottuja. Niin niistä on rämmälle. Mä otin niistä entrekoteistakin rasvaa vähän tänne samaan kippoon, niin laitetaan sekin tähän briskettiin sitten, imeytetään. Mutta mä en tiedä, kuuluuko tää nyt kuivata vai mitä pitää tehdä, mutta tää on niinku, tää on ehkä vähän tummempi, mitä oli eilen. Eiköhän se hyvä ole. Nyt mä tahrin sitten molemmatkin. No tää menee kyllä koko pussi, niin ei sen väliä. Joo, aletaan levittelen tosta tätä poppamiehen rupia. Ja sitten lisäksi rouhitaan tuohon mustapippuria lisää päälle. Suolaahan tässä on aika hyvin, niin joo, ei voikka enempää tälle puolelle, muuten loppu. Sitten otetaan hanska pois. Tai hanskat. Joo. Sitten vaan rouhimaan. Sitten toinen puoli. Hanskat. Ettei tahrita turhaan käsiään. Eka. Ja toka. Tässä on muuten vielä sekin, että mulla ei ole semmosia mitterin mittareita vielä. Mulla on vaan yksi lihamittari, mikä tulee tuossa tuohon kamadoon sitten kiinni, niin sillä mennään. Monethan laittaa molempiin puolin flättiin ja mikä se toinen on. Vittu, ihan sama. Ei oo väliä. Käännetään. Pointti. Pointtihan on se toinen puoli. Sitten tänne kans. Ja mä laitoin tonne grilliin muuten semmosen folionkin siihen pohjalle. Kun mä luin siis, että tää kuulus laittaa, niin kuin monet laittaa tää rasvapuoli alaspäin. Että se suojaa siltä tuleelta vähän. Vaikka siellä onkin ne lämmönjakolevyt. Niin kuulemma silti se on parempi laittaa rasvapuoli alaspäin, mutta mä en jotenkin niinku, mä uskon jotenkin paremmin, kun se rasva laittaa yläpuolelle, niin se rasva valuu vähän niinku sen lihan läpi itte ja tekee siitä mehukkaa. Niin mä laitoin sinne semmosen folion vielä alle, mikä sit estää vähän sitä lämmön säteilyä sieltä, niin ei kuivu toi toinen pinta sitten liikaa. Mutta katsotaan, päteekö tää teoria vai ei, ja mun mielestä pihvimieskin kyllä sanoi, että se laittaa toi rasvapuoli ylöspäin, että ei tässä nyt ihan metsään voida mennä. Ja sit taas rouhimaan!
pikkuhiljaa rupee savuukin sieltä nousee piipusta. Tai ne on noussut jo vähän aikaa. Ja tuossa mä laitoin ne savustuspalat sinne pohjimmaiseksi ja sitten lisäsin vähän hiiliä päälle, kun tuo automaattisytytyshän sytyttää sen sieltä alapuolelta. Niin sitten saadaan ne savustuspalat sieltä nopeammin syttymään tässä vehkeessä. Mut se on siinä. Tää viedään nyt tonne grilliin, kun se saavuttaa oikein lämpötila ja sitten heitetään nämä rasvat sinne viereen kanssa tulemaan. Ja katsotaan, miten saadaan mahtuu nää sinne. Voikohan ne laittaa tuon lihan päälle vaan? En tiedä. No, se selviää kohta. Mennään grillille. No niin, ei muuta kuin lihat sisään. Ei ole mikään kauhean nätti grillauskeli, mutta ei se aina tarvi olla. Joo. No niin, täällä rupeaa olemaan oikeat lämpötilat ja hyvä savuukin tulee sieltä. Ja hyvä tuoksunen. Sieltä risketti kyytiin tuohon keskelle. Mittari tosta ensin kamadokoneeseen kiinni. No ja sit tosta tonne johonkin paksuimpaan kohtaan. Olisiko se sitten tuolla? Mä menin ihan yhden mittarin taktiikalla. Mahtuuks ne? Noin. Se vaatii vaan vähän muotoilua. Se tonne reunaa. Ja luukku kiinni. En tiedä, mutta se saa olla siellä nyt niin kauan, kun sisälämpö on 70. Palaamme sen jälkeen uudestaan. Varmaan pari kertaa tuossa vilkaistaan kaveria kuunnella, mutta ei mitään. Palaamme. Jaahas, sitä on X määrä mennyt aikaa ja mennään katsomaan, miltä grillissä näyttää. Sisälämpö näyttäisi olevan 60. Kyllä siellä jotain tapahtuu. Mennään kurkkaan. 107 on lämpö niin kuin pitääkin. Miltä täällä näyttää? No ei ainakaan kuivan näköinen ole. Mutta ei ole vielä juurikaan mitään tapahtunut. Kaan rasvat sulaa. Kai siellä vähän on. Ei muuta kuin luukku takaskin. Hyvä tuoksu tulee kyllä. Mä taidan tässä kohtaa niin pikkasen nostaa lämpöjä, ettei toi 123, niin se on hyvä. Ei mitään, nyt odotellaan vielä hetki, kunnes sisälämpö on 70 ja sitten päästään käärimään se butcher's paperiin. Ja toi, tää voi olla, että tää menee aika myöhään yöhön, kun mä aloitin vähän huonoon aikaan, mutta aikataulut on piukkoja. Ei voi mitään, ei voi mitään. No, ei muuta kuin takas sohvalle. Jaha, sitten otetaan liha pois grillistä ja kääritään. Se on nyt ollut varmaan joku 5-6 tuntia. Suurin piirtein sisälämpö on 68 astetta. Ja mulla oli sen verran vähän tätä putsespaperia, että mä teen nytten molemmat tyylit. Eli mä käärin sen putsespaperin ja sit mä teen vielä foil boatin siihen alle. Eli mä oon kattonut poikien videoita, pihvifriikin ja pihvimiehen ja reseptikanavan Mikonkin. Niin, ja vähän kaikenlaisia tyylejä käytetty, niin mä teen nytten molemmat. Boatti ja paperi. Joo. Pistetään tosta. Tääkin on sieltä opittu. Taitaa olla pihvifriikin aikaansaannos tämä, että laitetaan tommonen työhanska tonne alle ja kumihanska päälle, niin pitää vähän lämpöäkin. Nyt otetaan liha pois. Täältä tuodaan meidän liha. Tää vaikuttaa aika tiiviltä. Eikö tän pitäis vähän höllyvä olla? Ettei se vaan olisi kuivunut. No, en tiedä. Ainakin mehukkuutta on tuossa päällä. Katsotaas, miten me saadaan tää nyt tästä. Mä otan ne nekat tuolta. Eiku joo, me otetaan sitä rasvaa vielä muuten tuolta. Olisiko sitä ton allekin voinut laittaa? Jos täältä jotain tulee. Kyllä mä uskon, että täältä sitä tulee. Kyllä. Sitä tohon vähän. Sitten toi tohon päälle. Tämä nyt kauheasti on vielä sulanut, mutta ehkä tuolta kun vähän puristaa, niin mä taidan tehdä sillä, että mä heitän tosta muutaman siivun tohon. Ei kun ei se. Sitten ei tule sitä parkkia. Ei. En tiedä, mä vähän puristan tuolta. Ei tää nyt paljon ole tai sulanut tää rasva, mutta vaatis varmaan kovemman lämmin.
Oh, ei se. Se on ihan hyvä. Pistetään se takas tonne. Hiilet riittää vallan mainiosti. Sitten tää tästä jotenkin päärästää. Tollaan ja sitten heitetään se tuolta. Noi. Sitten tuolta, nyt se on rasvapuoli alaspäin ja nyt se on ylöspäin ja se pistetään toho. Ja sitten täältä taiteellaan vielä niin sanottu foil poutti toho. Ei ainakaan pääse vuotaan mehuja pihalle. Mitä mieltä tästä virityksestä? Saa kommentoida ja haukkua ja kehua. Tää viedään nyt takas grilliin. Siinä se voisi olla. Ja sit mulla kävi vielä sillä lailla, että kun mä en oo tota Kamaratsouta ilmeisesti tota automatiikkapuolta, niin sitä tarvitsi putsata tota säännöllisin väliajoin, niin ei ollut putsannut. Niin se puhallin sanoi niinku itsensä irti. Muu automatiikka kyllä toimii, mutta se lämmön säätö ei silloin toimi, kun se puhallin ei toimi. Joten nyt mennään manuaalilla. Ja nyt se sitten saa olla tuolla niin kauan, kun ne sisälämmöt on semmoista 9-5 ja sitten mennään tökkiin tikulle. Ja tai 90 jälkeen voidaan vähän tökkiä tikulle ja katsoa, millainen se menee läpi sieltä. Pitää supota, kun sulaa voihin. Mutta ei siinä mitään. Me nähdään sitten, kun lämpötila huitelee 90. Tamparo! Morjesta vaan. Kello on 11. Mä puhun nyt vähän hiljaisempaa, kun täällä porukka meni jo nukkuun. Mutta nyt mittari näyttää jo 96-97 astetta. Joten mennään tökkiin vähän tikulla ja katsoin, että uppoo, kun sulaa voihin jo. Vihdoin saataisiin tämä projekti maali. Joo, ei tunnu mitään. Mulla ei tietysti ole kauheita kokemusta, että miltä sen pitäisi tuntua, mutta mä luulen, että se on nyt hyvä. Mennään kääriin se sitten folioon. Nyt mä ajattelin, että pistetään tohon lisää folioa. Sieltä pötkälle siihen. Noin, eiköhän siinä ole hyvä. Tämä grilli ja meikäläinen unille. Nähdään huomenna. Sommoro. No niin, ja ei muuta kuin terve taas ja tervetuloa uuteen päivään. Tänään on brisketin avauspäivä ja mä tosiaan heitin sen uuniin enkä grilliin yöksi. Sanoin väärin siitä edellisessä videossa. Tai itse asiassa mulle mielessä kävi, mutta sitten mä kyselin viisaammilta neuvoja, niin ei sitä sinne grilliin kannata jättää. Mutta nyt haetaan poika pois ja vedetään halki ja katsotaan miltä näyttää. Otetaan tuolta veitsi valmiiksi. Meikällä on tämmönen pitkä fileeraus veitsinäköjen, niin se on varmaan ihan hyvä tuohon brisketin leikkuuseen. Haetaan poika tuohon laudalle. Joo, eli siis 65 asteessa ollut yön yli vetäytymässä. Avataan vähän ikkunaa, kun tulee kauhean savuhaju varmaan. Katsotaan, onko rasva timeytynyt kimpaleeseen takaisin vai kuin meidän on käynyt. Folio on ainakin sillä, että tuntuu. Sieltä tulee. Kyllä täällä vielä nestettä näkyy, eikä sitä parkkia ole kyllä tullut. No, parkki tulee sitten ensi briskettiin. Mutta mehukkaan näköinen kimpale. Onko jopa vähän liiankin mehukas. Otetaan se tuolta ja toi sivuun ja brisketti siihen. Tää ei oo ihan tämmönen pehmeä tää pinta. Mä vien tän nytin pihalle. Tää ei oo semmonen kyllä, kun mä en tiedä miksei tähän oo semmoista kovaa pintaa tullut. Onks tää niinku liian kostea ollut vai mikä sen on tehnyt? Milläköhän tää kuulu? Oho, tää on kyllä varmaan liian murea tää mun vehi. Tätä brisketti. Mutta seuraavaksi vedetään tosta halkia. Mun mielestä eikö se tosta leikata ja sitten tonhan voi ottaa sillain niinku tollain päin vielä vai jotenkin näin. No, mutta avataan nyt. Tosta vaan. Katsotaan miltä näyttää. Oho! No on mehukas hei.
Kattokas. Tää varmaan, onks tää mennyt... Tää varmaan mennyt vähän liian ylittä jo. Joo, siis tää on varmaan mennyt toi... Vähän niinku ylitte. Tää on niinku liian kypsää. Joku eihän tästä saa niinku... Jos tommonen siivu pitäisi saada leikattua, niin... Ei tää niinku pysy yhtään kasassa. No, ei se mitään. Maistetaan tosta nyt kuitenkin. Maku on ainakin ihan hemputi hyvä. Tosiaan vähän ylikypsäks mennyt. Ja kertokaa, miksei ole tuota parkkia tullut. Onko se ollut liian niin kuin matalalla lämmöllä? Johtuuko se siitä? Nimittäin ihan hullu mehukasta on ainakin. Sitäpäin mihinkä. Eikä tää niinku... Niin sanotusti ei oo kisakireä, mutta ihan järkyttävän hyvää tää on. Mutta ensimmäiseksi brisketiksi mun mielestä ihan hyvä suoritus. Ensi kerralla sitten tehdään asia paremmin ja sillä että saadaan vähän... Täällä on vähän hei parkkia. Mutta ei mitään. Pistä kommentteihin kaikki, mitkä meni ketuiksi ja paina tilausnappia tuolta jostain ja semmoista. Mä jään mutustelleen tätä tänne ja katsotaan, jos tästä kuvaisi vaikka tämmöiset briskettileiväkki. Ei vaan ei kyllä kerkeä nyt. Ehkä seuraavasta brisketissä sitten. Joo, mutta ei mitään. Mä mutustelen näitä ja syön tätä herkkupalaa. Tilaa, tykkää, kommentoi ja niin edespäin. Ei mitään. Hyvää kesän jatkoa kaikille. Se on moro.